Nimi on Jari Sarkonen ja asutaan perheen kanssa Ylöjärvellä ja rakennettiin tänne 3 vuotta sitten omakotitalo ja itse olen lapsuudesta asti asunut omakotitalossa ja tämä on sopinut tosi hyvin. Me tehtiin tähän tämmöinen 184-neliöinen 2,5-kerroksinen omakotitalo ja hankittiin LK-vesivuotovahti sen takia, että se tuo turvaa omaan kotiin ja perheelle vesivahinkojen varalta ja se luo semmoista mielenrauhaa asumiseen. No mulle on tärkeää turvallinen asuminen ja kun on pieniä lapsia perheessä, niin se on iso asia, että voidaan varmistua siitä, että perhe ja lapset on turvassa ja vesivuoto on yksi semmoisista isoimmista riskeistä normaalissa asumisessa ja me koettiin, että vesivuotovahti on tosi pieni hinta siitä mielenrauhasta, mitä se tuo. Vesivuotovahdista on ollut paljonkin hyötyä. Siitä pystyy helposti seuraamaan veden kulutusta. Se näyttää paineen vesijohtoverkossa ja se näyttää veden lämpötilaa, mitä kiinteistöön tulee ja sitten sitä on helppo käyttää etänä MyLK-sovelluksen kautta. Meille on ollut tosi konkreettista hyötyä vesivuotovahdista. Meillä sattui viime talvena sellainen tilanne, että vesiposti jäätyi tallissa ja vesivuotovahti käytännössä pelasti sitten isommalta vesivahingolta siinä yhteydessä. Meillä oli talo tyhjä, kaikki oli töissä tai päiväkodissa ja mä sain puhelimeen viestin siitä sovelluksesta, että nyt on vesi katkaistu meidän kiinteistössä ja en sitä siinä työpäivän aikana sitten ehtinyt sen enempää murehtiin tai ihmettelemään. Mietin vaan mielessäni, että mikä siellä on tilanne, mutta vaimo tuli myöhemmin iltapäivällä kotiin ja huomasi, että vesi on poikki talosta ja soitti sitten tietysti mulle ensimmäisenä ja mä pyysin käydä katsomaan, että onko se vesivuotovahti katkaissut veden ja sehän oli. Ja sitten hän käänsi sen takas päälle ja huomasi siinä vaiheessa, että tallissa on kupariputki vesipostista halki ja siellä rupesi vesi suihkuaan aika voimakkaasti sisään ja hän katkaisi sitten vedet uudestaan. Sen jälkeen kun mä sain ilmoituksen puhelimeen siitä veden katkaisusta, niin me oltiin vielä suurin piirtein 5 tuntia pois kotoa kaikki. Ja sen ajan ilman vesivuotovahtia niin siitä rikkoutuneesta kupariputkesta olisi suihkunut vesijohtoverkon paineella sitten vettä talliin. Ilman vesivuotovahtia me oltaisiin jouduttu uuteen talliin tekemään purkutöitä, kuivaustöitä ja rakentaa sitä osittain uudestaan. Mä olin jo rakentamisen aikana perehtynyt erilaisiin vaihtoehtoihin vuotovahdin suhteen ja parhaaksi ratkaisuksi sitten valitsin LK Systemsin tuotteen ja se oli helppo hankkiakin, koska meillä oli paljon muutakin LVI-tavaraa sitten tulossa samalta toimittajalta. Se on tosi helppo asentaa, se on fyysisesti pienen kokoinen, se mahtuu ahtaaseenkin tilaan ja se oikeastaan ei tarvitse mitään muuta kuin verkkovirran. Se luo turvaa asumiseen, ei ole kustannuskysymys, ei vie juurikaan tilaa, tosi helppo asentaa. No mun on tosi helppo suositella tätä kyllä ihan kaikille, ainakin omakotitaloasujille ja miksei mihin tahansa muuallekin, mihin tulee vettä sisälle ja esimerkiksi vaikka mökille. Meillä Cubic Secure vesivuotovahti esti aika mittavan vesivahingon syntymisen ja ilman sitä oltaisiin jouduttu aika isot remontit tekemään ja koska se on monipuolinen laite, pieni ja helppo asentaa, niin suosittelisin kyllä kaikille.